Nuoret, vasemmistopuolueet on työntämässä kätensä syvälle teidän taskuihin. Ja nyt on aika herätä puolustamaan teidän omia oikeuksia. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Oppositiopuolueet julkaisi just vaihtoehtobudjettinsa ja varsinkin poliittisen kentän vasen laita markkinoi nyt antavansa kaikille vähän niinkö kaikkea kivaa. Nämä ehdotetut menot katettaisiin korottamalla yrittäjien verotusta ja jakamalla etupainoisesti nuorempien sukupolvien rahoja eläkeikäisille. Äläkääkä nyt ymmärtäkö väärin. Mun mielestä vasemmiston esityksessä on ne hyvätkin puolensa. Seassa on muun muassa yritystukien leikkauksia, panostuksia koulutuksen määrärahoihin, haittaveroja ympäristöpäästöille ja sen sellaista. Ja ne on yleisesti ottaen ihan kannatettavia asioita, mutta kun ne loput 95% näistä esityksistä aiheuttaa lisäverotusta, työttömyyttä, kannustinloukkuja ja kansantalouden hyytymisen, niin jokaisen äänestäjän tulisi olla varpaillaan ja asiasta ainakin äärimmäisen kiinnostuneena. SDP esimerkiksi leikkaisi työllisyyden parantumista arviolta muutamilla tuhansilla työpaikoilla. Mutta koska heidän esitys perustuu itsenäisyyden juhlarahaston ja Suomen Pankin kertaluontoiseen ryöstämiseen, olisi jo vuonna 2020 luvassa jälleen massiivisia verojen korotuksia ja työpaikkojen katoamista. Vasemmistoliiton malli taas tuhoaisi pahimmillaan lähes 30 000 työpaikkaa ja vihreiden malli 40 000 työpaikkaa. Vasemmistopuolueiden keinoilla siis tuhottaisi yhdessä vuodessa pahimmillaan jopa kolmannes tämän viimeisen 4 vuoden aikana luoduista työpaikoista. Ja tulevina vuosina tietysti vieläkin enemmän. Vasemmiston mainosmateriaaleissa nuorten ja yrittäjien ryöstämistä väitetään innovaatioiksi ja oikeudenmukaiseksi uudistamiseksi. Ja jos näet on seurannut politiikkaa aikaisemmin, niin nuo myyntipuheet voi tuntua luottamusta herättäviltä, mutta tosiasiassa kyseessä on jo vuosikymmeniä vanha rekkamiehen pastilli samassa kulahtaneessa kiiltopaperissa. Luvassa on vasemmistopuolueelle tuttuun tyyliin syveneviä kannustinloukkuja, riistoverotusta, julkisen sektorin kasvattamista ja velkaantumista. Siis kaikkea sitä, mikä murentaa Suomen kansantalouden kivijalkaa ja nuorempien sukupolvien mahdollisuuksia menestyä tulevaisuudessa. Nämä tosiasiat ei muutu sillä, että puolueiden mainosmateriaaleihin on kirjoitettu ulkokullattuja fraaseja tulevaisuusohjelmista ja tuloerojen tasaamisesta ja köyhyyden poistamisesta. Päinvastoin, vasemmistopuolueiden työllisyyttä heikentävä politiikka nimenomaan lisää köyhyyttä, kun yhä useampi tippuu työelämästä yhteiskunnan tukiverkkoihin ja tulee riippuvaiseksi kasvavista tulonsiirroista. Tämä luo sellaisen viheliäisen noidankehän, että kun verorahat yhä enenevissä määrin menee työttömyyden ja sen aiheuttavien lieveilmiöiden, kuten syrjäytymisen, päihdeongelmien ja mielenterveysongelmien hoitoon, niin veroja joudutaan taas korottaan, mikä edelleen leikkaa palkansaajien käytettävissä olevaa rahaa ja näin edelleen kiihdyttää sitä työttömyyden pahentumista. Ja miksi mä nostin erikseen aikaisemmin esiin eläkkeen? No, jos näet on perehtynyt tähän meidän eläkejärjestelmän yksityiskohtiin, niin tässä sulle oikeastaan semmonen yksi tärkeimmistä knopeista. Meidän eläkejärjestelmä on rakennettu sen oletuksen varaan, että uusi sukupolvi on aina edeltävää lukumäärältään isompi ja paremmin toimeentuleva. Ja vastoin tuota ennakko-oletusta, eläkeläisten määrä itse asiassa kasvaa samalla, kun maksajien määrä vähenee. Ja samalla meidän kansantalous vieläpä velkaantuu hurjaa vauhtia. Niinpä nyt eläkkeellä oleva sukupolvi maksoi työuransa alussa eläkemaksuja noin 5-10% siinä, missä tänä päivänä työuransa aloittavan palkasta menee jo 25%. Ja paine eläkemaksujen korottamiseen kasvaa entisestään näiden nyt nähtyjen eläkelupausten myötä. Näin ollen on odotettavissa, että meidän eläkejärjestelmä kaatuu ennen kuin edes meidän vajaa 40 ikäpolvi on eläkeiässä, puhumattakaan nyt teistä paljon nuoremmista. Suomalaisten tulisi ymmärtää, että jokainen meidän nuorempien sukupolvien eläkemaksuihin maksama euro on menetettyä rahaa ja pois meidän mahdollisuuksista pärjätä taloudellisesti tulevaisuudessa. Niinpä erityisesti nuorten sukupolvien kannattaa viimeistään nyt nousta puolustamaan omaa tulevaisuutta. Monien puolueiden vaalipuheet höystetään kyllä kivoilla lupauksilla
eläkeläisten köyhien ja vähäosaisten lisätukemisesta. Ja myös nuorille vilautellaan porkkanaa esimerkiksi lupauksin opintorahan nostamisesta. Ja se tuntuu takuu varmasti houkuttelevalta, mä tiedän sen. Se on täysin ymmärrettävää. Sillä houkuttelevaksi se on budjetinlaatijoiden toimesta tarkoitettukin. Mutta kuten edellä jo todettiin, kasvavien tulonsiirtojen haittapuolena on korkeampi verotus ja vähemmän työpaikkoja. On siis aivan selvää, miksi SDP ei esimerkiksi suitsuta omissa markkinointimateriaaleissaan sitä, että heidän mallissaan nimenomaan nuoremmat sukupolvet joutuisi kasvavien eläkemaksujen maksajiksi. Samasta syystä vihreät tai vasemmistoliitto esiintyy tosi mielellään nuorten ja vähäosaisten puolustajina, mutta eivät vahingossakaan mainitse missään, että heidän budjeteillaan kymmenet tuhannet suomalaiset jäis ilman työtä nyt ja tulevaisuudessa. Ja takuu varmasti iso osa heistä on nuori. Nuorille tähän kakkuun tarjotaan vielä sellaista homehtunutta kirsikkaa, että jos vasemmistopuolueiden vaalirahoittajana tunnettu ammattiliitto SAK saa tavoitteensa läpi, ja miksi ei saisi demarivetoisessa hallituksessa, niin tulevaisuudessa yritysten olisi irtisanoessa pakko irtisanoa nimenomaan nuorempia työntekijöitä. Silloin seurauksena on kasvava nuorisotyöttömyys, lisääntyvä nuorten pitkäaikaistyöttömyys ja niihin liittyvä syrjäytymiskehitys. Sellaista kakkua nuorille ollaan nyt vasemmistokabineteissa leivomassa. Ihan oikeesti, kannattaa nyt jumalata kuunnella. Niinpä erityisesti teidän nuorten täytyy nyt kysyä itseltä, että onko parin euron korotus opintotukeen sopiva hinta riskistä jäädä tulevaisuudessa esimerkiksi ilman työpaikkaa tai joutua vaikkapa ottaan 40 vuoden laina asunnon hankkimista varten. Ja ihan vertailun vuoksi, mun sukupolven vanhemmat, eli meidän isät ja äitit, teki lapsensa keskimäärin joskus reilu parikymppisenä ja maksoi asuntolainansa pois alle parissakymmentä vuodessa. Mun sukupolvi tekee lapsensa keskimäärin kolmikymppisenä ja joutuu siitä huolimatta ottaan 25 vuoden asuntolainoja, jopa 30 vuoden. Huomaan, että mihin suuntaan tämä trendi näyttää. Se ei ole teidän kannalta kovinkaan hyvä. Joten ootko nää niitä tyyppejä, jotka on kertonut itselleen, ettei politiikka kiinnosta eikä vaaliuurnillekaan oikein jaksaisi lähteä? No ei se mitään, se on ihan ymmärrettävää. Mä muistan kyllä itsekin, mitkä asiat mua kiinnosti parikymppisenä. Mutta en mä silti malta olla kannustamatta erityisesti teitä nuoria ottaan politiikan perusasioista selvää ja äänestämään seuraavissa vaaleissa ja kaikissa tulevissa vaaleissa. Jos te ette aja omia etujanne, niin vanhemmat sukupolvet kyllä takuu varmasti ajaa omiansa. Mun kaltaisia nuorempia sukupolvien oikeuksien puolustajia eduskunnasta ei aivan oikeasti löydy kovin montaa. Ihan muutama vaan. Ja just nuorilla olisi mahdollisuus keikauttaa sitä tasapainoa teille itselle oikeudenmukaisempaan suuntaan. En mä nyt halua pelotella tai kylvää epätoivoa, mutta mitä nuorempina oot, niin sitä lyhyempi tikku sulle on jäämässä kouraa näissä arpajaisissa. Onneksi ei ole myöhäistä vaikuttaa ja muutoksia ehditään tehdä vielä aivan mainiosti, kunhan porukka vaan aktivoituu vähintäänkin äänestä. Ja jos nää yhtään innostut selvittää asiaa enemmän, niin selvitä itsellesi vaikka sopivin puolue ensin ja sitten otat yhteyttä sen nuorisojärjestöön ja sieltä virkailijat opastaa aivan mielellään sua eteenpäin. Vaihtoehtoisesti nää voit selvittää asiaa vaikka nettifoorumeilta tai kysyt vaikka meikäläiseltä jeesiä somen kautta. Asiat kyllä järjestyy, mutta se vaatii hieman vaivan näköä. Ja nyt on oikeesti niin isot asiat kyseessä, että ihan oikeesti kannattaa jaksaa tsempata. Kyllä te pystytte siihen. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava espoolainen ja kokoomuksen kansanedustaja ehdokas Uudeltamaalta. Jos nää haluat jeesata mua matkalla eduskuntaan, niin muistathan käydä tykkäilemässä ja seurailemassa mun somekanavat sekä vinkata myös sun kavereilles ympäri Suomea, erityisesti Uudeltamaalla. Mun markkinointi perustuu paljolti viestin leviämiseen sosiaalisessa mediassa ja puskaradiossa, joten sun apu hyvän sanan levittämisessä on avainasemassa, usko tai älä. Tähän videoon liittyvät kysymykset ja kritiikin nää voit jättää alla olevaan kommenttikenttään ja jos haluat tehdä yhteistyötä eduskuntavaaleihin liittyen, esimerkiksi pyytää mua puhumaan jonnekin tai liittyä osaksi meidän huippua vaalitiimiä, niin otetaan yhteyttä sosiaalisessa mediassa tai lähetä sähköpostia osoitteeseen terestroika2019@gmail.com. Kiitti tuesta ja palataan pian asialle.
Se on moro.